Martti. Risto. Kiva nähdä. Kuin myös. Tuu sisään. No, koska palasit Suomeen? Tuossa vähän ennen vappua. Mitäs on oloneuvoksella aika kulunut? Kyllä minä aikani olen saanut kulmaan. Jos vaan ymmärtää aikaisemmin, tajuta se, että mitä oikeastaan elämää haluaa tehdä. Itse asiassa ainoa, mitä kaipaan työvuosiltani, on ne meidän yhteiset retkemme. Kieltämättä minäkin olen niitä lämmöllä muistanut. Varsinkin telttailla. Se on haastava laji. Luulen, että näytävän kalastajien keskuudessa puhutaan vieläkin meistä. Sähän olet, Risto, vielä ihan kovassa kunnossa. Ton ikäinen mies pystyy ihan mihin vaan. No lyödäänkö heinäkuun viimeinen viikko lukkoa, kuten aiemminkin? Jos tämä on aika, sano sinä paikka. Niin, olin ajatellut käydä tänä kesänä Ukin syntymäpitäjässä. Saadaan kaksi kärpästä samaan soppaan. Käy paremmin kuin hyvin. Siellä sotatunnialueella oikein meni. No mitäs siellä? Kokki kokkas ja sotilaat soti. Mutta eiköhän tuo on nyt mun osalta nähty. Oliko pahoja paikkoja? No, kerran palo perunat pohjaan, vaikka oli vielä puoli pataljoonaa ruokkimat. No kerros nyt, mihinkä periferian tässä oikein ollaan menossa. Käyrän perälle. Sivilisaation päätepysäkillä. Nettiä ei oo, mutta kalaa on. Tai niin ainakin Ukki väitti. No se kuulostaa hyvältä. Ei ole tullutkaan aikoihin käytyä kalassa. Pitääkö siellä jotain lupia olla? Ei kai sellaisia kukaan kysele. Mutta hyviä kalapaikkoja voitais tiedustella vaikka paikallisesta baarista. Ai onko siellä oikein anniskelu ravintolakin? Joo. Mikäli legendaarinen Koskipaari on vielä pystyssä.
Yksi kalja, kiitos. Tässä pitkälle pojalle laitetaan. Yksi pintahiiva ollut, kiitos. Kuka mahtaisi tietää tämän seudun parhaat kalaapajat? Esko tuo? Ja Toiko. Se on pilkkimies. Se tietää, mutta ei kerro. Jaa, pilkkimies. Mahtaa olla hyvä hommissaan, kun on tuollaisella lisänimellä siunattu. Ei. Mutta pasko aina huppuunsa. Kyllä meidän varmaan täytyy pärjätä ihan omin avoin. Ei kai tässä muukaan auta. Tää olut menee nopeasti läpi. Koita viihtyä sillä aikaa. Kalapaikka 20. Mennäänkö? Tämä selvä. Puhelin perkele. Mitä? Se on siellä baarilla. No, mulla on. Tässä tää nyt olisi. Näytäpäs sitä karttaa. Mä
Väittäisin, että täällä se todellinen kalapaikka on. Toki tällaisesta 5-vuotiaan piirtämästä kartasta on vaikea sanoa yhtään mitään. Mitä sä oikein maksoit tästä? No hyvä, GT-kartan verran. No, kävelään sitten sinne oikealle kalapaikalle. Leppiikö? Ei sillain kuin pitäs. Taidan käydä koittaa tuolta poukamasta vielä. Joo, mulle alkaa kyllä jo riittää. Tää äijä puuhailee. Mites tässä? Ilta-askareita? Onko luvat kunnossa? Onhan toki. Vaneipa oot tälle järvelle. Äijä puuhu! Äijä puuhu! Äijä puuhu! Ja järveen, äijä. Äijä järveen. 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 Äijä järveen.
товарища Ленина о работе для транспорта. Товарищ, великие победы Красной Армии избавили нас от нашествия Толстяка, Юденича и почти покончили с Деникиным. Разбиты войска помещиков и капиталистов, которые хотели при помощи капиталистов всего мира восстановить свое всевластие в России. Но война империалистская, затем война против контрреволюции, страшно разорили и обессилили всю страну. Надо напрячь все усилия, чтобы победить разруху, чтобы восстановить промышленность и земледелие, чтобы давать крестьянам за хлеб необходимые для них продукты. И теперь мы победим помещиков, освободим Сибирь, освободим полиции. Северный Кавказ, вполне можем восстановить хозяйство страны. У нас много хлеба, есть теперь уголь, нефть. Все дело сейчас за транспортом. Железные дороги расстроены. Надо восстановить транспорт. Тогда мы подвезем на фабрики хлеб, уголь и нефть. Тогда мы подвезем соль. Тогда начнется восстановление промышленности. Кончится голод фабрично-заводских и железнодорожных рабочих. Пусть же все рабочие и крестьяне берутся за дело восстановления транспорта, за работу самую упорную и самоотверженную. Все работы, необходимые для восстановления транспорта, должны выполняться с полным рвением, с революционной энергией, с беззаветной преданностью. Мы победили на фронте кровавой войны. Мы победим на фронте бескровном, на фронте труда. Все за работу по восстановлению транспорта. Но война империалистская, затем война против контрреволюции, страшно разорили и обессилили всю страну. Надо напрячь все усилия, чтобы победить разруху, чтобы восстановить промышленность и земледелие, чтобы давать крестьянам за хлеб необходимое. Orjan tappura, viidalla kaa.
syntini pois vuolta. Hanke hyisee mut virkoillaan nakkaa. Hurme juoksee mun haavoista, tervaa levite syntisen nakkaan. Haavat käsissä jaloissa, saunan taakse tunkiolla. Kaivoin kuopan kutsuvan, vien makaamaan sinne. Saunan taakse mun ristini tuokaa. Saunan taakse mun ristini tuokaa.